Se uskoo, ken näkee. Lämmityslaitoksemme käyttää ydinreaktorin energiaa ja sen ansiosta tuotamme tuhansia megawatteja sähkövoimaa. Täällä on jäähdytystorni, turbiini, vaihtovirtageneraattori ja viimein reaktori. Tämä voimala on yksi maailman voimakkaimmista. Pääinsinöörinä alani on turvallisuus. Ja sen varmistamiseksi jokaisella tuotannon tasolla on äärimmäisen tarkat turvatoimet. Näitä turvallisuusmenetelmiä kutsutaan syväsuojaukseksi. Onko jollain kysyttävää? Mulla on. Niin, Jeremy. Mä haluaisin tietää, onko olemassa prosessia, jolla voisin materialisoida virtuaalisia partikkeleita oikeaan maailmaan. Sellainen ei kyllä ole mahdollista, että näin. Jeremy on loistava oppilas, mutta vähän uneksija. Voihan, mitäs nyt tapahtui? Jaha, näköjään sulake palanut, ei muuta. Entä jos Xana on tän takana? Älä innostu, se oli pelkkä sulake. Odd. Tein päätökseni. Voitte perustaa bändin Foxtrotin fanit. Yes. Ei vaan Progerockin popparit. Mutta sen on oltava avoin kaikille, jotka haluavat soittaa. Tottahan toki. Jee! Antakaa iso käsi rockin jumalalle! Hei, jos pidetään kiirettä, saadaan mainokset kopioitua ennen ruokaa. No, en mä niin tykä rockista. Mä taidan tutkia sitä katkosta. Nähdään myöhemmin. Hei, onko jokin vialla, Jeremy? Jos sulla on ongelmia, voit aina puhua mulle niistä. Outoa. Miksi mä kuulen mitään? Katsotaanpas. Aelita! Aelita, kuuletko sä mua? Selvästi. Onko kaikki kunnossa? Koulussa oli sähkökatko aamulla, ja muutenkin sähköjärjestelmässä tuntuu olevan ongelmia. Jaa? Luuletko sä, että Xana on sen takana? Se on mahdollista. Ootko sä huomannut liekossa mitään? En. Kaikki on hiljaista. Okei, mä skannaan. Jos Xana on aktivoinut tornin, niin se selviää kohta. Minne sä menet? Ruokalaan. Siellä on tänään ruusukalia. Tiedätkö, mitä se on? Tiedän, mutta en tiedä, miltä se maistuu. Onko se hyvää? Tosi kamalaa! On! Mitä oikein puuhaat? Me pidetään koessoitot bändiin. Hei, jos jotain kiinnostaa, me tarvitaan rumpali. Tässä, olkaa hyvät. Katsotaanpas. Kaakaota, ei keittoa. Ei keitto maistuu tiskivedeltä. Hei, sä painoit keittoa! Ei se niin paha ole. Tää surkea kone sekoilee taas. Ehkä sähkö katkesi taas. Huolissasi vai? Olen.
Mä tutkailen tilannetta vielä. Jos kaipaat meitä, tuu jumppasaliin. Me on koessoitot. No, sulla on tyyliä. Toi oli heviä. Just sitä, hevi rulaa. Sori Mike, mut me etsitään jotain vähän niinku perinteisempää. Seuraava. Moikka pojat. Moi, mitä kuuluu? En tiennytkään, että sä soitat. No joo, vähän. Mä oon aina halunnut olla bändissä. Hyvä on. Aloita. Hienoa, tosi mahtavaa! Ei me tuota parempaa voida löytää, vai? Mhm. 400 000 volttia yhdessä pylväässä. Ei voi olla. Aelita! Onko sulla uutisia? Ei oikeastaan. Häh? Aelita! Touhuja. Tuntuu ihan siltä. Anna tulla. Virrat pätkii koko koulussa ja ulkona oleva pylväs on ylikuormitettu. Se voi räjähtää. Miksi Anna sellaista tekis? En tiedä enempää kuin säkään. Yllätys! Häh? Tietenkään me ollaan tervetulleita, mutta isi sanoi, että tämän pitää olla avoin kaikille. Älkää huoliko, en mä teidän tylsimysten kanssa haluisikaan soittaa. Mut Nikolas rakastaa rumpuja. Vai että rumpali, millä se soittaa, äidin kattiloilla vai? Okei, mä lähden tehtaalle. Palataan asiaan. Inhottava. Entä jos yrittikin nauttaa ja sun pitää myöntää, että Nikolas osaa soittaa? Paremmin kuin Naomi ainakin. Naomi tarvitsee vain vähän harjoitusta. Niin, ehkä muutaman vuoden. Jos olette tota mieltä, niin selvä. Jos Nikolas tulee rumpaliksi, saatte etsiä uuden kitaristin. Jos Nikolas ei tule, saatte etsiä uuden laulajan. Jos sissi halusi aiheuttaa ongelmia, se onnistui. Hä? Ette te saatu tarvitsemaan vetopasunaa.
Alita, sori että kesti. Mitä uutta? Meillä on ongelma. Xana on herännyt. Hm? Skanneri löysi jotain. Aktiivinen torni on autiomaassa. Lähde sinne. Olen varovainen. Olen. Mitä sanotte? No, katsos. Me ollaan rockibändi, ei niinkään torvisoittokunta. Tulkaa tänne, heti! Okei, me tullaan. Sori, voit soittaa meille toista. Turha luulo! Ette mene mihinkään ennen kuin olette luvanneet ottaa mut bändiin. Jeremy, me ollaan tulossa. Vihdoinkin. Tähän Xana pyrkii. Kun pylväässä on tarpeeksi ytyä, hän johtaa sen. Johtaa mihin? Arvaa, ydinvoimalaan. Aiheuttaa oikosulun ja... En saa sammutettua virtaa. Olen yrittänyt kaikkea. En ole koskaan nähnyt tällaista. Pylväs kestää 1 000 000 volttia. Kun se on kertynyt, Xana voi räjäyttää kaiken. Voimalasabotaasi. Eikö tää ole liian iso juttu meille? Miten niin? Mietin nyt. Jos me epäonnistutaan liokossa, koko alue tuhoutuu. Meidän on pakko soittaa poliisille. Ootko hullu? Sitten tutkitaan ja meitä hutkitaan. Ja meidän pitää kertoa kaikki. Ja jos ne kuulee Xanasta, niin se on leikin loppu. Ja me menetetään Alita. Mä tiedän. Mutta me puhutaan ydinräjähdyksestä. Okei. Äänestetään. Soitetaanko poliisille? Puolesta. Vastaan. Vastaan. Sori Alita, mut mäkään en halua ottaa riskiä puolesta. Tehdään se. No 2 puolesta ja 2 vastaan. Tasapeli. Ei kerrota kenellekään. Mun mielestä tasapelissä kerrotaan. Eikö mulla ole ääntä? Totta kai. Sitten ei voi tulla tasapeliä. Sitten äänestän puolesta. Häh? En halua, että 1000 kuolee mun takia. Kiitti, Alita. Onnistutaan vai mitä? Toivotaan niin. Okei, nyt löytyi. Skanneri löysi aktivoidun tornin.
Se on autiomassa. Lähteen lähellä. Mä tiedän, missä se on. Tuolla, toisella tasangolla. En ymmärrä. Kaikki toimii täydellisesti, mutta kaupunki on pimeänä. Mutta ei hätää. Selvitämme tilannetta koko ajan. Anteeksi häiriö, mutta tää on tärkeää. Tää ehkä kuulostaa hullulta, mutta olkaa kilttejä ja kuunnelkaa. Ydinvoimalla voi räjähtää milloin vain. Uskomatonta! Mitä tapahtuu? Missä se torni on? Sitä ei näy nyt, mutta se on täällä. Katso sanan pulsseja. Ne yhtyvät täällä. Te pystytte siihen kyllä. Ette voi olla kaukana. Teidän pitää löytää se nopeasti tai pylväs ylikuormittuu. Jeremy! Rehtori ja tohtori DeLaker eivät uskoneet mua. Ei täälläkään kivaa ole, Jumi. Pylväs on kohta täynnä eikä tornia löydy yhtään mistään. Meitä huijattiin. Ei tuossa ole vettä, vaan pelkkä heijastus. Mä menen katsomaan lähempää. Mutta katso tätä. 95%. Ihan kohta sana hyökkää voimalaan. Voisitko toistaa? Tähän pylvääseen kertynyttä energiaa käytetään kohta voimalaa vastaan. Älkää seiskö siinä! Tehkää jotain! Vielä kun voitte! Kuinka sinä sen tiedät? Tietokone tehtaassa. Virtuaalinen maailma. Mä vannon, sun on uskottava. Se onnistuu. Ei.
Rosa valmis palaamaan menneisyyteen? Te räjäytätte tämän kaupungin!